Tero, kato ympärillä. Ii perkele! Mä katon vittu 15 sekuntia aikaa, mun on pakko satana yrittää. Come on!
Urho Reaka Kone. Puhaltimen tänne! Puhallin! Thank you.
huutaa sulle, mut kun ei kuule mitään! Olisiko siellä voinut tehdä jotain? Mitä? No oisin sitä voinut tehdä, vaikka mitä. Luvala! Mä huusin, että lasit tyhjää, että ainoastaan teltalla. Tän mä saan, mutta sen jälkeen ei tullut pitkä aikaa mitään. Tero, Jukka! Silleen, varmistakaa, että menee puhtaisiin merkinnät. Viis peliä. Nyt kun sä et ketä ei. Meri ohi! Meri!